Moikka moi! Tää on Rainbow PLPS tai Rainbow Pet Shop. Eli tänään mä näytän video, kun mä paketoin nää petsit tolle... En mä nyt muista missä nimen. Mut mä paketoin nää petsit Ikkaman Vähäisen kanssa ja tää video on omattu justiinsa sillä. Ja mä laitan tähän otsikkoon sen nimen, kyllä mä sen vielä muistan tästä. Eli otan nopeasti paperin. Luen tän tyhmän. Joo, no kai tämmönen kelpaa. Eli mulla on tässä paperi. Sitten mulla on ne petsit. Ja mä kuvaan nyt YouTube-videoa. Joo. Eli nyt nämä petsit. Ja mä saan näistä mun ihanimmat petsit. Joo. Että. Joo, ja hei. Pikku hetki. Joo, eli mä laitan ekstraksi tällaisen hatun ja kiikarit. Eli nyt mä ensin taitan, tai no ihan ensiksi tämä teippirulla voisi olla mulla valmiina. Eli mä taitan tän. Ja kun se halusi, että mä teen tällaisen videon, missä mä teen, niin kyllähän mä sitten teen. Nyt mä oon taittanut sen kahtia. Tästä itselle nyt mikä maailman parhain kuori. Sitten mä laitan ne petsit tänne sisälle. Ja ekstrat. Sitten kun ne on näin, niin sä käännät tän. Tai no, riippuu vähän kummin päin sä haluat ne. Siinä et sä ole näin. Sitten täältä päästä taitat. Ja tää on sitten mun tää ohje, joten kyllähän näitä on monenlaisia näitä tekniikoita. Okei, tästä näyttää aika iso teipin pala, mutta mitä isompi sen parempi. Ja joka meni heti vettyyn. Se meni heti vettyyn. Ja nyt ottaa vähän pienemmän. Noin. Nyt tuli hyvä. Ja se oli nää taustaäänet. Juu, just mä tarkoitin, että miksi ne petsit kannattaa paketoida kunnolla. Ettei ne postissa sitten häviä. Sitten olisi toisen kulman vuoro. Mitäköhän tästä nyt tulee?
laitetaan tää nyt vähän eri päin, koska näyttää hankalalta. Tämä näyttää hyvin hankalalta, mutta ei ole. Oikeesti mä vihaan tätä teippiä. Sitten tämä pääty ja adios petsit. Mene sä nyt sinne. Noin. Hyvä tästä syvää. Sori tosta. Ja vikateippi. Tästä tulee nyt tällainen paketti. Ja toivottavasti sinä tykkäsit videosta. Tai nyt te tykkäsitte videosta. Ja moi moi!